Tervetuloa Dreamerin yrityskäyttäjän näkymään. Jokaisella yrityskäyttäjällä on omat tunnukset, joilla voi kirjautua laitteelta kuin laitteelta Dreamerin selainversioon. Samalla tunnuksilla voit kirjautua myös Dreamerin mobiiliversioon. Dreamer-palvelu on yrityskäyttäjien käytössä missä vain ja milloin vain. Vasemmalta löydät eri toiminnot. Oman profiilisi alla pidät yhteystietosi ja asetuksesi ajan tasalla. Tiedostoihin voit lisätä haluamasi ennakkoperehdytysmateriaalit työntekijöille etukäteen katsottavaksi ja kuitattavaksi. Työajat kuittaat halutessasi heti vuoron jälkeen, kuitenkin viimeistään seuraavan viikon maanantaina. Dreamer maksaa tekijöille palkat kerran viikossa. Poolit ja resurssit välilehdellä rakennat ja hallinnoit omia pooleja ja pysyt ajan tasalla työntekijöiden käytettävyydestä. Chatin avulla voit viestitellä joko tietyn tekijän kanssa tai halutessasi laittaa viestiä eri pooleille. Työt ja kalenterinäkymässä muokkaat tehtävänimikkeitä ja avaat ja täytät helposti useitakin vuoroja kerralla. Työpaikkailmoituksien avoilla tavoitat helposti uusia käyttäjiä, mikäli poolisi kaipaavat täydennystä tai etsit tekijöitä pidempään tarpeeseen, esim. Koko sesonkiin tai tiettyä osaamista. Kotisivulla seuraat muiden yrityskäyttäjien ja yritysten sekä työntekijöiden kuulumisia, verkostoidut, pysyt ajan tasalla, mitä markkinoilla tapahtuu. Näytän nyt, miten helposti avaat ja täytät vuoroja Dreamerin avulla. Tehtäväpohjia lisäät helposti yrityksesi tarpeeseen. Niihin lisäät työntekijöille oleelliset tiedot, jotka tekijä saa ennen vuoron hakemista. Voit lisätä ja päivittää niitä aina, mikäli tiedot muuttuvat oleellisesti. Palkkatiedot tulevat suoraan käyttämästänne työehtosopimuksesta, joten sinun ei tarvitse niistä huolehtia. Valitse kalenterinäkymästä haluttu tehtävänkuva ja päivämäärä. Syötä vuoron tiedot, moneltako vuoro alkaa ja loppuu ja montako tekijää tarvitaan. Valitse, kenelle vuoroa halutaan tarjota. Lisää tarvittaessa viitetietoja laskutukseen. Kustannusarviosta näet, minkälainen lasku vuorosta syntyy, jos vuoro sellaisenaan toteutuu. Nyt tärkeä huomio. Vuoron avaaminen ei velvoita sinua vielä tekemään tilausta. Vuoron avaamisen jälkeen halukkaat tekijät ilmoittautuvat vuoroon ja tilauspäätös tehdään vasta sen pohjalta, kenet haluat palkata. Voit ohittaa valintavaiheen tarjoamalla vuoroa suoraan omille pooleille, jos sinulle ei ole merkitystä, kuka poolilainen vuoron tekee. Tällöin vuoron voi napata nopein tekijä. Sinä päätät, kuka vuoroon tulee. Vuoro on nyt avattu hakuun. Voit edelleen muokata ja poistaa vuoron halutessasi. Vuoroon ilmestyy ensimmäiset hakijat usein minuuteissa. Mikäli hakija on sinulle tuntematon, näet hänestä laajasti tietoa. Koulutus valmis tarkoittaa, että tekijä on tutustunut lisäämisi ennakkomateriaaleihin, eli hänellä on hyvät ennakkotiedot tehtävästä. Tekijän profiilista löydät hänestä lisää tietoa. Jokainen hakija on Dreamerin toimesta ennakkoon varmennettu, hänellä on rajoittamaton työskentelyoikeus Suomessa ja verotiedot on haettu. Työntekijän täsmällisyyttä seurataan jatkuvasti. Oletus on, että sovitut työvuorot hoidetaan sekä mahdolliset peruutukset hoidetaan asiakkaan ja Dreamerin ilmoituskäytäntöjen mukaisesti. Yrityskäyttäjät voivat halutessaan suositella hyviä tekijöitä muille.
Profiilista löytyy työntekijän oma esittely, työhistoriaa, muu työkokemus Streamerissä, tietoja koulutuksesta, kielitaidosta sekä mahdolliset Streamerin varmentavat dokumentit. Streamerin galleriaan työntekijät voivat lisätä kuvia ja videoita itsestään sekä omista taidoistaan ja kiinnostuksen kohteistaan. Työntekijän suositteluihin ja arvioihin pääset tarkemmin käsiksi täältä. Kun valintapäätös on tehty, työntekijä saa ilmoituksen valinnasta. Hän vahvistaa vielä saaneensa tiedon. Ennen vuoron alkua voitte halutessanne vielä viestiä chatissa tekijän kanssa. Ja mikäli tarpeesi muuttuvat, voit perua täytetyn vuoron 12 tunnin peruutusehdolla. Tällöin Streamer huolehtii korvaavan työn tarjoamisvelvoitteesta tekijälle. Ja kun vuoro on tehty, kuittaat vuoron toteutuneen mukaisesti maksuun Työajat välilehdellä. Tekijä saa palkan heti seuraavalla viikolla. Lisää hyvät tekijät heti omiin pooleihisi ja kasvata Streamer-verkostoasi kutsumalla uusia käyttäjiä mukaan. Vuoron avaamiseen ja muihin toimintoihin löydät helpot ohjeet sovelluksesta ja tiimimme on tukenasi sekä puhelimitse että sähköpostitse. Yhteystiedot löydät helposti täältä. Kiitos!